Morjens. Tässä on Kallan silloilla seisomassa. Sattu sopivasti tuommoinen, onko tuo nyt roomu vai mikä tuo on, niin menemään tuosta, niin ajattelinpa ottaa pikku videon siitä, kun ajaa tuosta aliin. Ison näköinen laiva. Ne aika kommeet maisemat on muuten tätä Kallan silloilta. Savon sellu on tuolla noin. Sieltä se hitaasti lipuu tänne päin. Nyt näkyy hiasta vaan tuolla. Kyllä keola potkuri, kun se tulla. Sittenköhän mennään zoomaamaan, niin keola potkuri taittaa tulla ruveta vettä. Niin näkyy vettä, kato puhaltaa tuolta keola potkuri. Näkyy pysähtyvän tuohon vähäksi aikaa. Moottoripyörä ajaa tuosta ohi. Tyhjänä näkyy olevan, puita on menossa jostain hakemaan. Morjensta!